Lähet sä hei meidän kaa lounaalle? Voi mä voiks lähteekin? Mä kävin jo aikaisemmin. Vitsi mun päätä särkee. Voi ei. Onks sä ottanut särkilääkettä? Tosi inhottavaa. Voi ei, mä unohdin mun puhelimen kotiin. Voi ei. Sun on varmaan pakko hakea se. Apua, se on kamalaa olla ilman puhelinta. Mulla on ihan karsea nälkä. Niin mullakin. Mennäänkö syömään? Sama täällä, mennään mäkkiin. Inssi meni ekalla läpi, sain ajokortin. Onneksi olkoon. Sitten vaan turvallisia kilometrejä. Eikä, vitsi miten hyvää. Mun koira on kipeä, vien sen eläinlääkäriin. Voi että. Mikä sitä vaivaa? Voi toista, toivottavasti paranee pian. Anteeksi rouva, teidän hanska putos. Kiitos. Olipa hyvä, että huomasit. 1000 kiitokset. Mari on niin mahtava tyyppi, se sen huumorin taju. Älä muuta sano. No niin on, ihan mieletön. Vau, oot sä käynyt kampaajalla? No joo, vähän vaaleita raitoja. Joo, tästä tuli ihan ok. Mitä sä tykkäät James Bond-elokuvista? No kyllä niitä ihan katsoo. Tykkään. Mä oon nähnyt ne kaikki moneen kertaan. Moi, mä oon myöhässä. Pääsin vasta nyt lähtemään kotoa. No ei se mitään. Mä juon kupin kahvia odotellessani. Okei, mä odottelen. Hei anteeksi, mutta täällä ei saa tupakoida. Anteeksi, en tiennyt. Ai jaa, oho.